Duni, täällä on ressinhallinta teemapäivän jälkeen jäänyt kolme tyyppiä, Abeja vissiin kaikki, niin tähän tustelemaan. Ja mikäs etunimet on teille? Emmi. Eetu. Ja Riina. No niin. Mikä tota, hei, millaisena koitte stressinhallintaan liittyvän päivän tänään? Ihan positiivista. Joo. Mä olen ihan sitä mieltä, että ainakin itse asiassa tosi tarpeellinen mun mielestä, että niin aika on positiivistikin yllättynyt sille, että meidän koulukin hommattiin tämmönen. Että... Ne oli toisille ainakin omasta mielestä tosi mielenkiintoista. Että, sille, että jotenkin kun siinä oli se dia-esityskin, niin siellä jotenkin hetkessä tunnisti itsensä, vaikka ei niinku oikeasti ajattele noita asioita niin paljon, mutta kuitenkin, että joku muukin ajattelee. Niin, niin joo, monesti on se ajatus, että mä oon niinku ainoa, joka tuntee jotakin tämmöisiä tuntemuksia. Mikä oli semmoinen mieleenjäävin juttu? Onko joku poiminta? No, en mä nyt tiedä. Vähän se itsellä jää mieleen, että se asioita voi jättää tekemättä. Sitten kanssa tarvitaan tehdä. Joo, kyllä. Ei vaan yksinkertaisesti kerkeä, niin tämä vaan luusilla pois. Joo, kyllä, ettei niinku, ei ole pelkkää hampaa tiivis puolittamista. Joo, itse asiassa tuo, mikä Emmi sanoi, tai siis osittain pekkätettiin ihan käsiäänestyksellä, että niinku, kuinka moni ehkä kokee olevansa teille vähän liian ankara. Tai silleen, että niinku, itse asiassa yllättäenkin, tai melkein kaikkihan niin nosti sun jupiä käteen. Että just se, että niinku, se, että ei ole aina, joka ehkä kokee tämän niin työmäärän sille raskaksi, eikä ole sille mitenkään niin epäonnistunut tässä asiassa, jos kokee se, että on paljon työn niin hommaa. Mm. Se on semmoinen aika hyvä. No onko tota, tämä laajakohtainen? Siis juttelette tyyppien kanssa, niin koetaanko stressiä kuinka hyvä? Täällä on kaikki. Mun mielestä kuuluu siitä, että miten on rankkaa. Ja siis varsinkin meillä kolmasvuotilaisilla, niin kaikilla tuntuu olevan jotenkin rankkaat ihan, että koulun takia ja sitten joillakin tietysti omia henkilökohtaisia asioita ja silleen, että nekin vaikuttaa ja sitten ne tuo tänne ilmi ja sitten ne on kaikkien mukana kulkee. Ja, silleen, että... ja se on ollut itse asiassa nyt ollut niin viime vuodesta lähtien jo. Ja ykösvuonkin oli vähän semmoista niin loppuvaihtoja, semmoinen, että ei oikein jaksa ja kakous oli semmoinen. Mä masennun ja nyt tää on niin vielä silleen, että okei, nyt on viimeinen vuosi, mutta silti tuntuu, että niin kaikilla on motivaatio tosi hukassa tai silleen, että voimavarat aika vähissä näyttää olevan. Joo. No sitten ei muuta kuin sanota hyviä jaksamisia tyhjiä ja voimia jatkamista. Vaan että koita pärjätä. Toivottavasti jotakin käteen. Ainakin toivon, että semmoinen levollinen asenne itseä kohtaan olisi se, että jos toivoo, että jotain jää matkaan, niin se voisi olla siinä. Varmaan just tämä ajanhallinta-asia on ehkä semmoinen aika hyvä tarppi kanssa. Pystyy sitä lukemismaattaakkaan ja määrään. Se on kiva, että se vaan pitäisi oikeasti, että just se ajankäyttökin, se vaan, pitäisi vaan päättää, että miten tekee. Sitten siinä pitäisi pysyä kiinni, tai siis siitä pitäisi pitää kiinni, että se sitten onnistuu ja sitten saattaisi jopa olla oikeasti helpompi sitten olla ja tehdä kaikkea. Ja semmoisen ehkä niin kuin rutiinin kehittäminen olisi varmaan yksi tärkeä, että mä oon tosi huono opiskelija siinä, että mulla ei ole minkäänlaista opiskelijan niin kuin rutiinia. Tai se on jännä, kun niitä rutiinien myötä jotenkin sitä aikaa vapautuu lisää, siis kun nimenomaan itselle sopivia rutiineja pilkkoon. Niin mä oon vaan laiska opiskelija. Eikä ole yhtä eikä väärää tyyliä tietenkään, mistä olette liikkeellä. Ehkä itsekin just ruvennut miettimään sitä, että olisi ehkä niinku hyvä niinku ajatella sitä asiaa. Ja kyllä mä oon niinku ehkä enemmän ruvennut tekemään kanssa, niin se on vähän sellaisia aikatauluja, missä jakaa sitä. Niinku ajankäyttöä ja mitä tekee milloinkin, niin joo. Se ehkä auttaa asiaa. Kyllä. Hei, mukava oli jutustella teidän kanssa ja me lähdetään Muhoksalta kohti uusia seikkailuja, kohti Alavieskaa ja huomista. Ja hyvää syksyn jatkoa teille. Ja kiitos samoin. Kiitos samoin. Kiitos, kun kävis.